Okei, ryhmä 8 tietokantaohjelmoinnista. Nopea demo-esittely, ohjevideo. Meillä tarvitsee tommosen .env-tiedoston projektikansioon. Ja sitten sinne env-tiedostoon tommoset, että user ja siihen tietokannan nimi ja password ja sinne se tietokannan salasana. Ja sitten tää tämmönen dpjs-tiedosto saa ne tiedot sit sieltä ja ottaa sen avulla tietokantayhteyden. Sitten jos lähdetään vähän demoomaan. Mulla on toiminut vaan Firefoxilla, että Google Chromella se joskus valitti jostain turvallisuusjutusta. Täällä on tosiaan meidän tuotos. Lomake-sivulta löytyy meidän T1, eli lisätään asiakkaalle uusi työkohde. Meillä on tämmönen ratkaisu, että tässä pitää antaa asiakkaan ID. Niin katsotaan asiakkaat kannasta, siellä on 5. Lisätään vaikka Hosunen Jaskalle työkohde. Asiakkaan ID 1, sitten joku nimi. Jaskan terassi. Työkohteen osoite. Kivikkotie 91A. Laitetaan tunti. Ja sitten lisätään kohde. Sinne on tullut uusi työkohde, minkä just tuossa lisäsin. Sitten meillä on tässä näin, että tässä kun lisätään työkohde, pitää antaa urakka tai tunti, niin se tekee siitä samalla tommosen, kun lähdetään lisää niin työkohdetta, niin se tekee tuossa samassa niin siitä myös tommosen työn. Ja sopimustyyppi on sitten se, mikä tuossa annetaan. Voidaan katsoa se vielä. Select all from työ. Ja toi oli työkohde ID 34, niin sinne on tullut työkohde ID 34. Me annettiin siihen tunti, niin on tullut uusi työ. Ja asiakas ID on se Hosunen Jaska, mikä me annettiin siinä. Sitten tässä on meidän T2. Tarvitsee antaa työkohteen ID. Katsotaan mikä työkohde. Laitetaan tuohon uuteen, mikä just luotiin, eli 34. 34. Laitetaan tää päivä. Tehdyt tunnit 3, 4 ja 1. Ja käytetyt tarvikkeet. Tarvitsee antaa tarvikkeen ID. Siellä on tommoset tarvikkeet. Laitetaan yksi USB-kaapeli. No niin, ne meni sinne. Sitten pystyy laskemaan hinta-arvion. Otetaan sama työkohde, laitetaan 3, 4. Laitetaan 5, 5 ja 5. Ja tässä annetaan tarvikkeen nimi. Laitetaan pistorasia ja vaikka 6. Ja hinta-arvio on tälle sitten 750. Sitten tällä sivulla, kun menee tälle sivulle, niin se hakee tietokannasta kaikki olemassa olevat työt ja piirtää ne tohon tolleen. Ja sitten jos tästä klikkaa, että muodosta lasku, niin sitten se lisää tietokantaan laskun, tekee laskun siitä ja tähän printtautuu tietoja siitä laskusta.
Elikkäs tolla.